Moi kaikki ja tervetuloa uuden luukun pariin. Tässä luukussa mä kuvaan teille mun Slays-heppojen esittelyvideon. Ja mä oon siis jo ennenkin kuvannut tän, mutta mä poistin sen, koska mun näkyi kasvot siinä videossa. Ja mä halusin niinku, että mun kasvot ei enää näkyisi niin paljon täällä YouTuben puolella. Niin mä sitten päätin laittaa sen videon yksityiseksi. Eli mä en poistanut sitä, mutta laitan yksityiseksi silleen, että te ette voi katsoa sitä. Ja sit mulle kysyttiin tosi paljon, että missä se on. Ja sit mä sanoin, että mä oon laittanut sen yksityiseksi tai poistin, mä en muista kummin mä vastasin, mutta mä sitten ajattelin, että mä kuvaan tän uudestaan tähän luukkuun. Tänään mä en kuvaa ollenkaan sitä, kun mä avasin joulukalenterin luukun, mutta tämän päivän luukusta tuli tosiaan tällaisia tarroja, ja mä en muutenkaan keksinyt näistä mitään tarinaa, niin mä sitten ihan suosiolla niin kun teen ihan eri aiheesta videon, mutta siis tällaisia tarroja tuli. Okei, me voitais ihan heti aloittaa, koska musta tuntuu, että mä oon höpisen näissä aluissa liikaa ja sitten tää video kestää ihan sairaan kauan. Ja mä kerron hevosta siis tosiaan nimen ja rodun. Mä en ala kertoa mitään muuta, koska mun tässä videossa tulee tosi pitkä, koska näitä hevosia on aika paljon. Mä en tiedä kuinka paljon tarkalleen, mutta tarpeeksi ainakin. Mä esittelen ekaksi nämä hepat, mitkä asuu mun tallialueella. Ja tässä nyt ihan ekaksi on Pompula. Pompula on Lipitsatamma. Tässä on Rölli, ja Rölli on Mustang-ori. Star on Camargue vai Quarter-ori, en nyt ole ihan varma. Tässä on sitten Storm, ja Storm on Friesiläis-ori. Ja mä haluan tähän väliin sanoa sen, että jos te saatte inspiraatiota näistä mun heppojen nimistä, ja haluaisitte käyttää niiden omilla Slays-hepoilla, niin siitä vaan niitä saa käyttää. Koska mulla tulee tosi usein Instagramissa semmosia kysymyksiä direktiin, että he haluaisi laittaa jonkun nimen heidän Slays-hepalle, mutta he ei tiedä saaks se pistää, koska munkin Slays-heppa on sen niminen. Mutta mä en siis omista mitään nimiä, ja näitä mun heppojen nimiä saa käyttää ihan niin paljon kuin itse haluaa, koska mä en tosiaan omista niitä, eikä mua haittaa, jos jollain muulla on saman nimisiä Slays-heppoja kuin mulla. Mutta tosiaankin tässä oli Storm. Ja hauska fakta liittyy siihen, että silloin kun mä olin ihan pikkunen, niin mä halusin pitää tätä tammana. Ja tää oli aina tamma mun leikeissä, mutta on siis oikeesti ori. Ja nykyään mä oon ihan hyväksynyt sen. Täältä tulee sitten Kassu. Ja Kassu on likainen, hyvin likainen. Ja joo, tää on kolhintunut, tää on tosi vanha. Ja Kassu on tosiaan Lipitsaruuna, olisko? No, mä veikkaan, että se on Lipitsaruuna. Ja mun siis muisti ei ole mikään paras. Mä muistan kyllä useiden heppojen nimet, mutta roduissa saattaa olla sitten vähän vaikeuksia. Seuraavaksi on Kristo. Ja Kristo on andalusialaisori. Ja Kristo on suht uusi ja aika puhdas. Täältä tulee sitten Roki. Ja mä pidän Rokia Mustang-orina, mutta mä en ole ihan varma, onko se. Ja jos tiedätte Rokin oikean rodun, niin laittakaa kommenttia, koska mä en ole tosiaankaan ihan varma. Seuraavaksi on sitten Donna. Ja Donna on... Mikä? Donna on siis Hannover-tamma. Ja Donna on myös aika uusi ja suht puhdas, koska nykyään mä en enää pidä Slays-ejä silleen niin kuin mä ennen pidin. Okei, tossa on nyt jotain, mutta mä en tiedä mistä toi on tullut. Mutta Donnan kanssa ihan yksi mun lemppari. Nostin tätä mun puhelinta nytten korkeammalle, koska mun mielestä toi vaikutti siltä, että se oli tosi matalalla tai jotain. Mutta siirrytään seuraavaan. Elikkä tässä on Siria, ja Siria on myös Hannover-tamma. Ja Siria on ollut mulla todella kauan. Ja hän on tän näköinen. Tulee kans suht uusi heppa. Elikkä tässä on Rose, ja Rose on Englannin täysiveristamma. Olenkohan oikeassa? Toivottavasti. Tässä on sitten ihan tosta tämän vuoden joulukalenterista tullut heppa, eli Karla, ja Karla on arabitamma. Sitten tää tulee Shera, ja Shera ei ole hirveästi näkynyt mun videoilla, mutta se asuu silti mun tallissa. Syy siihen, miksi tällä ei ole hirveästi niin kuin ollut roolia mun videoissa, on se, että tällä ei mahu mitkään suitset päähän, ja jos mahtuu, niin ne venyy ihan älyttömästi, sitten ne on tosi isoja muille hepoille. Mutta mun mielestä on silti ihan supernätti, ja tää on myös suht uusi, tää on tosi puhdas myös, koska tää ei oo ikinä ollut missään laatikossa muiden Slays-heppojen kaavaan, tää on ollut aina mun tallilla. Sitten on Vika, mun tallin heppa, elikkä Nikita,
Ja Nikita on Knaxtruptamma. Ja Nikita on tosi tuttu kaikilta mun videolta, koska tää on mun yksi lemppariheppa. Vika tässä on se, että tää ei pysy hirveän hyvin pystyssä, kun tää tuli postissa, niin täällä on jalat vähän niinku vääntynyt, niin tää aina kaatuu tälleen. Niin kun näette, toi jalka ei ihan ota hirveän hyvin kiinni, niin tää aina kaatuu. Ja se on ärsyttävää. Okei, nyt alkaa tulemaan sitten näitä heppoja, mitkä ei ole asunut pitkään aikaa mun tallialueella, joita ei ole oikeastaan näkynyt mun videoilla koskaan. Mutta aloitetaan, koska näitä on ihan super paljon, ja tässä kestää kuitenkin ihan sairaan kauan. Eka heppa on tän näköinen. Mä en muista tän nimeä. Ja siis silloin kun mä olin pieni, mä pidin tätä Laku-nimisenä. Mutta mä muistan, että mä annoin tälle jonkun toisen nimen, mutta en muista. Mutta kuitenkin, olisiko tää ollut Tinker vai Shire? Ori. No jaa, en muista. Siis, muistan, että mä annoin tälle jonkun uuden nimen, joka oli mun mielestä tosi hyvä. Se on Flore. Eli täällä tulee Tuuli. Tuuli on friisiläistamma. Tuuli on kanssa ollut mun yksi lemppari aina, mutta nyt jostain syystä se ei vaan oo mun tallialueella. Tässä on sitten Peppi. Ja Peppi on Guartertamma. Jos oikein muistan. Ja mä sain tän mun mielestä pari vuotta sitten jouluna. Seuraavaksi tulee sitten Gifford. Ja Gifford on arabiori. Ja Gifford on ollut myös mun yksi lemppari, mutta on tosi niinku pieni. Ja täällä on tosi pieni pää. Niin täällä ei hirveästi suitset sovi, mutta on musta ihan superkaunis kans. Tän näköinen hevonen. Mä en muista tän nimeä taaskaan. Näistä hepoista, mitkä ei hirveästi ole mun videoilla, tai mä en käytä niitä hirveästi, niin niiden nimet niinku haalistuu pikkuhiljaa, mutta tää on rodultaan pinto tai paint. Mä en muista vieläkään, että kumpi se on, niin mä en ole ikinä saanut sit oikein selvää, mutta jompi kumpi. Ja tässä on sitten Tuisku, kyllä, Tuisku. Ja Tuisku on sitten samanrotuinen, mutta vaan ori. Tässä on Henkka, ja Henkka on Hannover Ori. En muista tän hepan nimeä, ja tän hepan rotu on Schwarzwaldin hevonen. Mä en osaa lausua sitä, mutta sellainen se kuitenkin on. Tässä on sitten näköinen heppa. Mä en oikein antanut tälle nimeä. Mä en oikeastaan tiedä edes tän rotua. Ja niin kuin näet tän harjaa, siellä on pinkkejä, koska mä oon joskus pienenä sutannut huulipunalla tän hevosen harjaa, ja se ei lähde, vaikka mä oon yrittänyt. Ja tää hevonen ei ole koskaan asunut mun tallialueella. Mä en jotenkin tykkää tästä sitten yhtään. Joo. Mene sinne. Täältä tulee sitten tämmönen heppa, joka ei ole edes Sleish, mutta tän nimi on Belle. Ja Belle on työhevonen. Ja mä en tiedä tän rotua, mutta pidän tätä Shiren hevosena. Ja tää ei ole tosiaan Sleish, vaan joku muu. Tässä on sitten tällainen heppa. Tää on mun mielestä Glydestalen hevonen. Ja tää on tosiaan Ruuna, ja mä en muista tänkään nimeä. Mulla on oikeesti noiden nimien puolesta tosi huono muisti. Ja sit kun ne haalistuu, ja sit kun mä annan uusia nimiä, niin mä en ikinä muista niitä. Mutta te voitte ehdotella niitä nimiä tonne kommentteihin. Tässä on sit vielä tällainen yksisarvinen, jolla mä oon leikkinyt mun kaverin kanssa ulkona ja metsässä ja joka puolella, niin se on vähän kärsinyt. Mitä tämä on? Täällä on sinitarraa tän hännässä. Mitä? Selvä. Tai valkotarraa, mitä onkaan. Okei, suurin piirtein puolessa välissä ollaan. Ja nyt seuraavaksi täältä tulee tällainen Akhaltek-tamma, Tibet. Ja Tibet oli mun tallialueella, mutta sitten kun Karla tuli, niin mä otin tän pois sieltä, koska Karlalle piti saada karsina. Ja Tibet on mun mielestä tosi ihana ja vähän erilainen Sleish, mutta ei täällä hirveästi ratsastajia niin kuin ole, koska tää tosiaan syö. Tässä on Nita, jos mä oikein tän nimen muistan. Mun mielestä se oli Nita. En oo ihan varma taaskaan. Ja hän on tosiaan andalusialaistamma. Tässä on Alex, ja Alex on Hannover Ori. Calypso on Appaloosa Ori. Miekara on sitten taas Appaloosa Tamma. Tässä on Windy, ja Windy on andalusialaistamma. Ja Windy on ollut mun Sleish-käyttäjän profiilikuvana monta vuotta, ja en mä halua sitä kuvaa vaihtaa, koska mun mielestä se on tosi ihana kuva. Tässä on mun mielestä nimeltään Mandy, ja mulla on tuolla mun Sleish-tallissa semmonen poni nimeltään Mandy, mutta en mä oo vaihtanut sen ponin nimeä sen takia, koska tämä heppa ei asu tällä hetkellä mun tallialueella, mut nyt mä oikeastaan haluisin tän, koska tää on tosi nätti. Ja tää on tosiaan Mustang-tamma, jos mä oikein muistan,
taas kerran sanon, että mä en ole oikeasti yhtään sata varma näistä. Tässä on Lola, Lula, joku semmonen, ja hän on Haflingertamma. Silver on Tennessee Walker, Ori. Spirit on sitten taas Andalusialais-Ori. Tässä on tällainen heppa, jota ei ole näkynyt mun videoilla oikeastaan, ja hänellä ei ole nimeä, tai ainakaan mä en muista sitä, mutta rotu on mun mielestä Percheron hevosori. Sitten on tällainen heppa, ja mä en oikeastaan muista tämän nimeä, mutta mulla tulee sellainen olo, että tää olisi Linda, mutta en ole taaskään sitä varma, ja tämän rodusta ei ole mitään tietoa. Tässä on Arembra, ja Arembra on friisiläistamma. Mustang ori Thunder, jonka päätä ei näy. Nyt näkyy. Ja sitten on samanlainen heppa kuin Rocky, mutta vaan musta. Ja mä oon maalannut tän siis mustaksi. Ja mä yritin tehdä tästä semmoista luurankohevosta, mutta se ei oikein onnistunut, niin tää on vähän pilalla. Täällä ei tosiaan ole nimeä. Ali on Akaltek ori. Fike on Knaxtrup ori. Max on Glydesdale ruuna. Ja Florida on Glydesdale tamma. Diamond on Knaxtrup tamma. Kattokaa tän jalkaa, tää on ollut puristuksissa ja nyt se ei pysy enää pystyssä. Mitä? Kiva juttu. Mä laitoin tonne jalan ja hänen väliin tommosen pahvin, jotta se jalka palautuisi ja nyt se ainakin pysyy pystyssä. Mut tässä on siis terrakotta ja terrakotta on hannoverilaistamma. Tässä on Hani ja Hanin rotua mä en tiedä ja tää ei siis pysy pystyssä, koska tää tarvii sellaisen telineen, mutta se ei nyt oo tässä. Niin mä joudun pitämään tästä kiinni. Ja Hani on siis tamma, mutta en rodusta tiedä. Ando on arabiruuna. Sissi on lipitsatamma, jos mä oikein muistan. Ja sit mulla on tällainen toinen samanlainen kuin Sissi, mutta hän on maalattu. Ja tällä ei ole nimeä. Vai oliko? Kyllä sillä taisi olla, mutta mä en nyt muista sitä. Mulla tuli mieleen, että olisikohan tää ollut Shakira. Mä en oo ihan varma, mutta jotenkin tuntuu siltä, että se olisi ollut Shakira. Tän hepan nimi oli ennen Lola, mutta sit mä vaihdoin sen nimen. Ja mun mielestä se on nyt Carly. Mä en oo ihan varma, mutta jotenkin tuntuu siltä taas kerran. Musta aina tuntuu, että on jonkun niminen heppa, mutta sit mä en kuitenkaan ole varma. Mutta hän on siis Amerikan Bashkir Carly rodultaan. Sitten tulee taas kaksi tämmöistä heppaa, jotka ei ole sleissejä. Ja näille tosiaan on nimiä, tai on, mutta mä en muista niitä. Ja joo, ei niistä sen enempää. Tässä on Flikka, ja Flikka on englannin täysverinen, ja Flikka tuli viime vuoden joulukalenterista. Tässä on Pisara, ja Pisara on arabitamma, ja niin kuin näette, niin tää on tosi likainen, koska tää on myös tosi vanha, ja Pisara on joutunut kärsimään ulkoleikeissä ja sellaista. Ja tälläkin on vähän huulipunaa harjassa. Mikä venny sun päässä on ollut, että sä oot pistänyt huulipunaa Slessien harjaan? Järkevää. Tässä on sitten tällainen arabialaistamma, ja tän nimi oli Rose, mutta jos tän nimi olisi nyt Rose, niin mulla olisi kaksi Rose-nimistä, joten nyt mun pitää keksiä joku toinen nimi äkkiä. Ruusu. Okei, hänen nimi on Ruusu. Mä keksin hyvän nimen äsken tosta ihan yhtäkkiä. Eli hänen nimi on Ruusu, ja hän on arabialaistamma. Tässä sitten on Tennessee Walker-tamma Lee. Nimetön hevonen, joka on rodultaan Schwarzwaldin hevonen, niin kuin se yksi edellinen, ja hän on siis tosiaan tammo. Tässä on Lion, ja Lion on lusitano ruuna, ja Lion on kans vähän nähnyt elämää. Täällä on tämmösiä raapaleita, mutta nämä raapaleet ei ole mun toimesta, ne on tullut jostain kaupasta tai jostain, koska nämä oli tässä joku, mä tän sain. Sitten tulee tällainen hevonen, jonka mä toivon, että mä en olisi maalannut, koska mä haluaisin tän silleen, että tätä ei olisi maalattu. Mut mennypä päätti repästä. Ja maalas. Tästä on tosi monta vuotta, kun mä tän maalasin. Ja niin kuin näette, niin tää on tosi epätasainen. Tässä näkyy nämä viivat ja nää. Ja muistan, kuinka surullinen mä olin sen jälkeen, kun mä olin tän maalannut, koska mä kaduin. Ja en ihmettele, että kaduin, koska tää oli oikeasti tosi kiva sleis. Silloin, kun mä en ollut tätä maalannut. Seuraavaksi taitaa olla mun vika sleishevonen. Ponit ja varsat on vielä eri juttu, mutta niitä mä oon esitellyt jo yhdessä videossa. Ja mun vika sleishevonen, ainakin mä toivon, että on mun vika, ettei muuta sitten löydykään näitä sleisiä vielä tuolta jostain kaapeista. Mutta tässä on tällainen hevonen.
mulle tuli nyt ihan hirveä blackout, koska mä en muista tän hepan nimeä. Eikö nyt mä muista sen? Se oli Flash. No niin, tässä olikin tää video, ja mä toivon, että sä pidit tästä videosta. Tää oli nyt vähän pidempi luukku kuin noin muut luukut, mutta en mä ainakaan usko, että se hirveästi haittaa. Mut hei, me nähdään sitten seuraavan luukun parissa. Moikka!